Siinä katollaan taas sotkuutti taivasta. Sen verran uskomattomalta se kuulosti ja oltiin sinne lähellä, että ajateltiin, että pakkohan tää on nähdä omin silmin suomalainen. Ei muuten uskottu tunnetosta. Aika yllätystä. Ajateltiin pyytää pelastuslaitoksen yksikkö paikalle ja vähintään kuluttamaan se öljy ja katsomaan, että mitä voidaan syödä. Siinä isälle laittaa kautta veneisiin. Minkä kokoiset nämä teidän hevoset on? No, me pyritään hankkimaan sellaisia, jotka on 170 tämä säkäkorkeus tai siitä ylöspäin. No miten sitten teille pääsee töihin? Miten pääsee ratsupoliisiksi? No ensin täytyy käydä tuo poliisin perustutkinto tuolla Tampereella ja sen jälkeen voi hakeutua meille töihin. Eli ratsastustaitoa ei edellytetä, mutta tietysti se katsotaan eduksi. Onko paljon halukkaita? Kyllä myös tänne ratsupoliisiin on hakijoita paljon. Miten sitten talvella? Oletteko ulkona hevosilla myös talvella? Säässä kuin säässä kaikilla vuoden aikoina ollaan ulkona. Teillä tuossa vieressä semmoinen hieno hevoskuljetusauto. Miksi sitä käytetään? No Helsinki on iso kaupunki ja sillä me päästään noihin laitakaupungin alueille ja nyt tänä kesänä ollaan myös Vantaalla ja Espoossa käyty valvomassa järjestystä. No montako poliisihevosta on tänä päivänä? No tällä hetkellä meillä on 9 hevosta, tosin 2 on, tai itse asiassa 3 on nyt sairas poistuman takia pois käytöstä. Överkonstapel Henrik Westerberg, major Rickliisen. Jahdattiin sitä rekka-autoa. Sitä rekka-autoa. Oho, mä en nähnytkään semmoista ohjelmaa. Miten ne koirat ymmärtää, jos te sanotte niille jotain? Se vaatii paljon harjoittelua ja pitää samaa asiaa harjoitella monta sataa kertaa, niin sitten ne oppii.
miksi ne rosvot ei käytä niitä suojavarusteita? No nyt ne varmaan käyttää, kun sä menit paljastaa niille tai jutulle. Toivottavasti ne ei hoksaa ruveta käyttämään niin. Sitten me ollaan kyllä pulassa. Olle Mikalle ja sen partiokaverille, että tuolla edessä on nyt rosvo. Kun ei se osaa puhua, niin se sitten haukkuu ja kertoo sille. Joutuuko poliisit joskus ampumaan niitä rosvoja? Toivottavasti ei joudu. Koira, miten sä tiedät, että sä oot rosvo tai miten se huomaa? Ja just silleen haukkumalla. Mä käyttäydyin silleen vähän epäilyttävästi, se huomasi sen ja sitten Mika voi kertoa silleen, että toi mies on rosvo. Niin etenkin ihana koira Simo Petteri. Päivän harjoitus siis suoritettu ja aika siirtyä oikeisiin töihin. Mutta